Salam aleikum. Marraskuun loppu. Ilman lämpötila on noin 2 astetta. Veden lämpötila on 6,2. Oon just napannut tosta läheiseltä luodolta tommosen parikilosen taimenen ja nyt mä voisin näyttää, että miten mä kalastan tämmösen paikan. Tää on tämmönen tyypillinen välisaariston paikka, luoto tai karikko saarten välissä ja aina lähestyminen hiljaa, ettei säikytetä kaloja. Varsinkin sitten, jos ei oo keulamoottoria tuolla ankkurin kanssa liikenteessä, niin ankkuri aina varovasti veteen. Ja semmonen periaate viisaammat kertonut, että jos luonto on hiljaa, niin sit pitää itekin olla hiljaa. Et jos on kova tuuli, niin sillä ei ole niin paljon merkitystä, kuinka hiljaa on. Mutta mitä hiljempaa luonto on, niin sitä hiljempaa on itekin hyvä olla, ettei kalat lähes. Nyt taimen kalastetaan, niin periaatteessa se taimenen voi saada mistä tahansa kohtaa tätä luontoa. Mutta sitten kun niitä taimenia on niin vähän, niin tässä oikeastaan pelataan niin kuin todennäköisyyksillä, että mä ite kalastan sellaiset paikat, missä mä ite luulen, että se todennäköisemmin se kala on. Ja semmoset paikat on nyt sitten tuuleen nähden, niin tää niska ja sitten toinen paikka on toi sitten jos nyt jokivertausta käytetään, niin loppuliuku. Elikkä ihan toi toinen pää, mutta kyllä se periaatteessa kala voi olla tässä missä tahansa, mutta jos se on laaja alue, niin silloin se voi kestää kauan aikaa, että sen ylipäätään ehtii kalastamaan, niin silloin voi olla, että kannattaa kalastaa vaan ne niin sanotut hotspotit. Ja minkä takia se kala nyt sitten tämmöisissä paikoissa, elikkä joko täällä niskalla tai sitten tuolla loppuluisussa on. No sen takia, että nyt kun täällä on suhteellisen matalaa, tässä on siis muutakin ravintoa, on kasviplanktoni, jota sitten syö eläinplanktonia ja kasviplanktoni syö pienemmät kalat ja pienempiä kaloja syö sitten isommat kalat. Eli ne ekosysteemit muodostuu semmoisiin paikkoihin, missä sitä ravintoa ylipäätään on. Ja sitten kun tuuli sitä kuljettaa sitä ravintoa, niin se ekosysteemi sitten kalat siinä niin asettuu sit sen mukaan, että miten virtaukset menee, jotta se saalistaminen on mahdollisimman helppoa. Niin tässä tapauksessa tuossa on nyt hyvä näkyvyys sitten kaikenlaiseen ravintoon, mikä tulee tuolta myötävirtaan tuossa kärjessä. Ja sitten oikeastaan melkein vielä parempi paikka sille kalalle on sitten toi loppuluisu, koska se oikeastaan kerää sen kaiken ravinnon sitten niin kuin sinne, kunnes sitten taas vesi alkaa syvenemään. Ja nyt sitten kun tästä ruvetaan heittämään, niin heitetään tarkkaan kaikki kiven edustat. Se on yllättävän tarkka välillä, että se heitto pitää osua ihan täsmälleen kohdalleen. Jos se kala ei ole kovin aktiivinen, niin se ei välttämättä lähde sitä hakemaan muuten. Ja missään nimessä ei kannata, mä en itse heitä samaa paikkaa enempää kuin 2 kertaa. Ei kannata jäädä pommittamaan sitä paikkaa, vaikka saisit siitä joskus kalaakin saanut. Se on ainakin itselle isoimpia virheitä, mitä alkuvaiheessa teki. Se, että pommitti sit niitä samoja paikkoja, mistä niitä kaloja on joskus tullut, niin saattoi pommittaa vaikka vartinkin verran. Se on pari heittoa per parin metrin alue ja sitten taas uusi heitto uuteen paikkaan. Se kala yleensä kyllä jollain muotoa kertoo itsestään, jos se on yhtäänkään aktiivisella päällä. Ja sitten kun uitetaan, niin mä ainakin uitan sillä, että mä teen klassisesti niin kuin mertsäriä pyydetään, niin teen pysäytyksiä vähän riippuen kelistä ja omasta mielentilasta, että
nopeita pysähyksiä tehdään, mutta monesti se kala nappaa siihen pysäytykseen ja sitten yleensä mitä pidemmän pysäyksen sä uskallat tehdä, niin sitä parempi. Joskus voi olla, että taas kerran jos kala ei ole ihan hirveän aktiivinen, että se lähtee edelleen seuraamaan, sitten sillä on hyvä leijuva uistin, teet pitkän pysäytyksen, niin se saattaa sen pitkän pysäyksen aikana napata. Jos teet vaan ihan lyhyen puolen sekunnin, se ei välttämättä nappaa. Siinä on tietysti se haaste, pitää koko ajan tasapainella sen kanssa, että uistin ei mene pohjaa. Mutta silläkin riskillä, että se heitto on pilalla, niin kannattaa niitä pysäytyksiä tehdä. Ja sitten kun on kaikki paikat kalastettu, yleensä aina itse kalastan ensin tuulen puolen. Nyt todennäköisesti kun mä tästä äsken kalan sain, niin en kalasta toista puolta, eli tyynen puolta. Mut sitten kun on se paikka koluttu läpi, niin sitten ei muuta kuin seuraavalle mestalle taas. Ja tärkeetä on liike, että pystyy koluamaan päivän tai iltapäivän tai aamupäivän aikana, niin kuinka kauan nyt ehtiikö kalastaa, niin ehtii mahdollisimman monta paikkaa heittää. Eli se uistin käy mahdollisimman monen kiveneessä, mahdollisimman monen hyllyn edustalla. Se on se juttu. Sitten jos tulee tärppi, tai tuntuu, että tulee tärppi, tai karkuutus, tai saadaan kalahaavia veneeseen, niin sitten on äärimmäisen tärkeää, että uistin saman tien veteen samaan paikkaan, mistä se kala tai tärppi tuli, koska hyvin todennäköisesti siihen saattaa olla lisää porukkaa. Ja se on tärkeää heittää suht nopeasti. Ja taas kerran siihen ei kannata jäädä pommittamaan sitä samaa paikkaa hirveän kauaksi aikaa. Et kyllä se peli on sit aika nopeasti ohi. Oli se sitten tärppi, seurio, kala tai karkuutus tai hyppy tai mikä vaan. Mutta se kannattaa tarkkaa kuitenkin heittää. Ja sitten voi koittaa vaihtaa vaikka uistinta, jos tuntuu, että se ei muuten nappaa. Mut kovin montaa mahdollisuutta se Tane ei anna.